alasta ja mä lähetin semmoiselle pojalle rakkauskirjeen. Ooh. Ja sitten niiden kaverit, tai siis sen pojan kaverit sai sen käsiinsä ja... Moi! Moi! Mä oon Madeleine. Mä oon Veeti. Mä oon Milla. Ja mä oon Alma. Ja me ollaan tosiaan Yle Summerin jengiä. Jep. Demi haastoi meidät emoji-battleen, jossa on aiheena Back to School. Meillä on tämmöset, ja jos me ollaan samaa mieltä väittämän kanssa, me näytetään tätä, ja jos eri mieltä, niin tätä. Aloitetaan! Mä ja Alma ollaan samaa mieltä. Että kyllä vähän tulee semmonen sit hinku jo sit siinä loppuvaiheessa, kun tuntuu, että kaikki on tehty. Mutta niin. Ei sitä, haluaisi nähdä ne niinku kaverit ja opettajat, mutta niinku kaverit ja tämmöiset, niin, mutta ei niinku pääse tekemään sitä niinku varsinaista työtä, niin se työ ei ole kivaa, mutta kaikki kaverit ja tämmöiset niin, ja sinne ympäristöön. Kyllähän kesälomankin kyllästyy jossain vaiheessa. Jep. Ei siihen voi kyllästyä. Niin voisi olla lomalla vaikka ympäri vuoden. Oh, no. Ei oo. Mulla ei ole ainakaan mitään silleen, niin kuin, mulla ei ole haasteita matikan kanssa, mutta ei se silleen, niin kuin erityisesti nappaa. Mä tunnen tosi vähän ihmisiä, joiden lempiaine on matikka, mutta mä en tiedä, onko se hirveän yleistä. Mie vihaa matikkaa, mie on niin huono siinä. Riippuu aiheesta, jos se on niin kuin kiva ja osaa, silloin se on kiva, mutta sit kun on paljon vaikeuksia, niin... Mutta ei se lempiaine oo. Nää. Mun lempiaine on enkku varmaan. Mulla on varmaan psykologia ja sitten, kun ilmaisutaidon lukiossa ollaan, niin kaikki tämä teatteritaidehörhöily. Joo, minulla on varmaan filosofia. Filosofia on kyllä kiva. Mm. Se on kans varmaan mun lempi lukuaine. Mut sit kans kaikki taideaineet, esim. Kuvis. On kiva. Jep. Tänne, niin. Mulla on ehkä vähän silleen 50-50. Yläasteella ei, mut sit lukiossa ehkä enemmän, koska meilläkin olisi ollut niinku sekaryhmiä niinku siis, lukiossa. Jep. Musta tuntuu, että kaikki tällaiset kilpailuhenkiset, varsinkin niin kuin kuntotestit ja muut on ollut ihan kamalia, varsinkin ala-asteella, mutta kyllä se on parantunut siitä. Meillä oli esimerkiksi yläasteella tosi kiva opettaja liikunnassa. Joo. Joo, veikkaat se on opettajasta kiinni ja sit siitä niin kuin ryhmädynamiikasta, että miten se sitten niin kuin rakentuu. Veikkaat yläasteella, tai mahtavaa, jos on ollut hyvä meininki yläasteella, mutta mä veikkaan, että se on aika silleen harvinaista. No, mie itse on aika hyvä liikunnassa ja sit sen takia minä olen tykännyt siitä aika paljon. Ja minulla on aina ollut tosi hyvä ryhmä. Mm. Yksi, mikä minua on ärsyttänyt liikunnan tunneilla, on se, että jos on esimerkiksi jääkiekkoa, niin meillä on ainakin ollut silleen yläasteella, että pojat ja tytöt jaetaan erikseen. Ja tytöt pelaa sitä, mikä se ringettä. Ja sitten pojat pelaa jääkiekkoa. Se on ollut ärsyttävä, koska sit siinä on paljon isommat paineet tavallaan mennä sinne jääkiekkoelämään niiden poikien. Ja sitten myös se, että me on niin katkera, kun yläasteella pojilla oli just kaikki semmosia niinku pelejä. Ja meillä oli jotain tanssia voimistellu. Niin me olisi halunnut pelata jalkapalloa enemmän. Jep. Kyllä olen. Niitä on monia. Aha. Ja sit mä muistan kaikki niinku tämmöset ala-aste ihastukset kaikki, että sitten jonkun piti sanoa jollekin, että se tykkää siitä. Se oli semmonen kauhea viestiketju, mikä aina tapahtui. Mutta veikkaan, että ne niinku kuuluu vähän asiaan. Tekee paljon mielenkiintoisempaa siitä. Jaksaa olla tunneella, kun siellä on joku valittu. Niin. Musta tuntuu, että kaikki on ainakin kerran ollut ihastunut ihan luokkakaveriin. Mulla on tähän surullinen tarina. Mä kerran lähetin... Oi. Jos olet siellä, niin tiedät, kuka olet. Alasteella mä lähetin semmoiselle pojalle rakkauskirjeen. Ooh. Ja sitten niiden kaverit, tai siis sen pojan kaverit sai sen käsiinsä ja se oli aika ikävää. Ei. Jatketaanko eteenpäin? Mennään eteenpäin. Mennään eteenpäin. Mulla ehkä kans vähän niinku 50-50, no että mikä lasketaan. Just, että mä en oo ainakaan kokenut, että se olisi niinku kiusaamista, mutta sitten, että kyllä se niinku kiusaamisen määritelmät silleen ylittää. Että on ollut just silleen niinku pahan puhumista ja katsotaan vinoon, mutta ei silleen varsinaista kiusaamista. Mä en oo kokenut sitä niinku silleen. Musta tuntuu, että varsinkin yläaste ja kaikki on tosi julmia kaikille. No. Että jotenkin kaikilla purkautuu koko ajan silleen helposti huudellaan ihmisille vähän mitä sattuu ja muuta. Mutta mulki on vähän sillä, että ei mua nyt ole kiusattu, mutta on ollut jotain semmoista pientä. Niin, no mietin, kun meillä oli silleen, tai niinku haukuttiin tosi paljon ylipäätään. Että vähän niinku
no ei kaikki kiusannut kaikkia, mutta kuitenkin kiusattiin aika useita silleen vähän, mutta sitten ei ollut kohdistettu kehenkään yhteen sitä niin kuin täysin. Riippuu ehkä vähän koulusta ja siitä ilmapiiristä, mikä siellä on. Mulla ja Almalla, me ollaan molemmat ilmaisutaidon lukiossa, se on ehkä vähän matalampi kynnys lähteä esiintymään sinne, koska kaikki on ehkä sen niin kuin saman asian puolesta. Mutta sitten taas samaan aikaan, kun tietää, että kaikki kaverit siellä yleisössä on ihan superlahjakkaita niin, ja niin kuin osaa niitä juttuja, niin siinä tulee sille ekstra paineita siinä. Se on hauska mun mielestä. Paitsi kun alkaa jännittää, sit mä oon silleen, voi ei. Mut muut ei mitään. Mulla on ehkä se, että minä niin kuin olen yrittänyt pitää matalaa profiilia koulussa, niin sitten niin kuin ei välttämättä halua niin paljon esiintyä. Mä en ole varma. Itse asiassa joo. Mä olin sen ekaa kertaa vasta lukiossa. Ja se oli aivan kauheeta, mutta yllättävän silleen rentouttavaa. Tai tuli semmoinen niin vihdoin pahan teossa, niin se oli silleen niin kuin rentouttava kokemus mulle. Joo, siis no lukiossa just, jos mä niin kuin tosi harvoin sille on ollut, tai okei, mä oon ollut pois, mut mulla on ollut joku niin kuin meno tai jotain töitä tai jotain, mutta niin kuin, jos on ollut yksi tunti, yhden 45 minuutin tunti, ja sitten teet, se ei ole muuta sinä päivänä, niin olen jättänyt menemättä. Joo. Lukiossa tulee kyllä vähän enemmän skipattua tunteja. En suosittele sitä, mutta mä oon valitettavasti tehnyt sitä aika paljon. Mutta mä muistan, että yläasteella liikkatunnin jälkeen, kun oli matematiikkaa, niin sitä ennen, koska piti kävellä koululle, jos liikkatunti oli jossain urheilukentällä, niin sit tyypit kävi hakemassa ruokaa sitä ennen. Ja kaikki oli puoli tuntia myöhässä siellä matikan tunnilta sen takia, koska ne oli käynyt hakemassa ruokaa. Mietin aina pienenä silleen, että mie esitin, että mie on kipeä. Ja sitten mie sain äitin laittaa kouluun. No toimiko se? Toimi. Hyvä. Tavallaan musta, kun se on semmoinen aika, missä ehtii hengä kavereiden kanssa kaikkea, mutta sitten taas 15 minuuttia odottaa, että taas seuraava tunti alkaa. Välillä musta tuntuu, että mieluummin mä yhdistäisin ne ajat ja pääsen nopeammin kotiin. Jep, joo. Musta tuntuu, että se on muuttunut tosi paljon. Että ala-asteella oli silleen, että välitunnit oli tietenkin kivoimpia, koska silloin oli vielä paljon energiaa ja oli jotenkin halusi leikkiä kavereiden kanssa aina välitunnilla, niin se oli silleen ihan eri juttu kuin nyt. Et nyt vaan odottaa, että se koulupäivä loppuu. Oli aivan kauhean kärsimyspäivä. Joo. Niin tää oli Joo. No tavallaan joo, koska sille no eihän niitä hirveästi enää lukiossa tarvii, ei varmaan yläasteellakaan, kun kaikki on sähköisenä. Niin, joo. Mutta kyllä mä aika usein unohdan. Mä oon vähän semmonen unohtelija. Joo, ja siihen niinku, sit kun ne kaikki kirjat on koneella, niin pääasiat muistaa sen niinku yhden koneen ottaa mukaan, niin sitten ei voi oikein unohtaa mitään. Niin. Onko täällä paljon digikirjoja? Koska on. Mulla oli tyyli joku lukion aika kuin kaksi kertaa vaan. Okay. Joo, teet ja sit joku toinen. Joo, mie en tykkää myöskään. Jotenkin tulee vaan pääkipeeksi. Joo. Sen on kyllä huomannut, että jos on liikaa niin kuin sähköisiä kirjoja, niin sitten varsinkin kun mulla on esimerkiksi migreeni, niin se on vähän ikävää välillä tuijottaa sitä ruutua koko ajan. Ja sit sen, mä ainakin hahmotan sen koealueen esimerkiksi paremmin, kun se on niin kuin konkreettisena siinä edessä. Joo. Mä oon koko lukioajan, siis oikeesti, mä olin joka päivä varmaan 15 minuuttia ajoissa niin kuin koululla, legit, ja sitten niin, mä aina ajoissa. Mitä ihmettä? Koko lukioajan, se ei ole vaan koulu, mutta niin kuin mut kaikki. Mutta Maddo on myös töissä aina ajoissa, ja sä oot tosi semmonen täsmällinen toisen kuin Mulla on silleen, että se eka tunti on vähän semmoinen, että siinä on semmoinen liukuva aika, se 8, mutta sitten kaikki muut tunnit, niin siellä ollaan aina täsmällisesti, ettei jäädä sinne käytäville notkuilemaan. No niin. Minulla se riippuu opettajasta, jos se on semmoinen rento, sitten minä menen tahalla, niin sitten. Niin, jep. Mä oon läppä, koska väli on ollut jotain tyyliä, että mä oon ollut jossain avustaa, tai mä oon ollut tutor, niin sit mä olin tutor jossain jutuissa. Ja sit silleen tunti on alkamassa 2 minuutin päästä, mä tiedän, että mä oon siellä 10 minuutin päästä, mä laitan Vilma viestiä vielä nopea, että hei, sori, että mä oon täällä salissa, mä tuun kohta. Kelaa. Omistautui. Kyllä.
Ehkä niin, ehkä 50-50. Se on mahtava juttu, että se on olemassa. Mm-hmm. Se pitäisi varmaan ottaa hetkeksi pois, että sit sen arvo niinku tajuaisi niinku paremmin. Just. Niin silleen ajateltuna rakastan kouluruokaa. Niin ei sitä oikein osaa arvostaa, kun se on aina ollut, niin. Mutta sitten jos miettii, niin onhan se nyt hyvää, kun miettii kuitenkin, että sitä tehdään koko Suomelle sitä ruokaa. Että... Siis on pahoja kouluruokia, mm-hmm, mutta me on so. Tässä niinku, vähän outo. Minun lempiruoka on yksi kouluruoka. Mikä se on? Silikon soija. Se on ihan sikaa hyvää. Mikä se on? Silikon? Eiks teillä oo? Siis joku soija chilikastike. Onko se se, mitä on niiden täysjyvän makaronien kanssa? Ei. Okei, tässä taitaa olla paikka, kun eroa. Meillä on täysin makaroniiden kanssa. Niin. Se on hyvä. Niin. Ennen kouluruokaa tämä, ja sitten kun menin lukioon, niin oli glow up kouluruos, ja sitten nyt se on tämä. Mutta jotenkin se on aina vähän semmoista mautonta, varsinkin kasvisruoka. Paitsi se chilikansoija, se maistuu jollekin. Jep. Sulle. Mutta onneksi on ne mausteet. Ei, mut kyllä semmoset. Jep. Niitä vaan laittaa reilusti, niin kyllä ja se alkaa. Ja sweet chili sauce, sille onnistuu kyllä. Kaikki. Kyllä. Sitä kun laittaa tarpeeksi, niin kaikki alkaa maistumaan joltakin. Wow. Mie niinku stressaan sitä, että meneehän kaikki läpi niinku muutenen. Et silleen. Mm. Et jos se on aine, joka ei minua kiinnosta yhtään, niin sitten minulle riittää se, että se on vaan läpi. Se on tavallaan just kun yläasteella ei ollut kirjoituksia, niin nyt tavallaan silleen ne kurssiarvosanat ei kiinnosta niin paljon, että enemmän kiinnostaa se, että mitä sitä kirjoittaa myöhemmin. Mm. Mua ei ole stressannut oikeastaan ainoa. Mä mietin, pääsekö mä TT:stä läpi, niin kuin ylioppilaskirjoitukset, ja tuli E, joten... Oi, oi. Joo, no ei, mut siis en mä oikein muuta. Kiitti paljon. Mulla on täysin vastakohta, kun Mandella mä stressaan jokaista arvosanaa, vaikka ei pitäisi, mutta se on niinku... Mä haluaisin päästä siitä niinku ikuisesta suorittajan leimasta eroon, mutta... Riittämättömyys ja silleen. Mm. Veeti, sinä riität. Minä riitän. Tää on Veetin motto, se aina sanoo, sinä riität. Jep. No kun siis tavallaan tiukka voi olla myös silleen, että ei ole ilkeä. Niin. Mut tavallaan mä oon huomannut kyllä sen, että jos opettajalla ei ole semmoista tietynlaista auktoriteettia, niin sit helposti kaikki vaan puhuu siellä tunneilla ja sit ei oikein tuu mitään. Se on niin kuin vanhemmuudessa, että pitää asettaa ne tiukat rajat, mutta sitten sitä rakkautta sitten kuitenkin. Joo, kyllä. Ottakaa tästä nyt pedagogisia neuvoja sinne. Kyllähän niitä yksinäisiä hetkiä aina tulee, vaikka ei olisikaan välttämättä mitenkään erityisen introvertti, niin mulla on ainakin ollut paljon yksinäisiä hetkiä. Musta tuntuu, että mulla on silleen, että kun mä tykkään just pelleillä olla kaikkeen kanssa, mä oon tosi sosiaalinen, mutta välillä jos mulla ei tee mieli olla niin sosiaalinen, niin sit semmoisessa, että tiedätkö, että kun kaikki sit muut on ja pitää hauskaa kaikkea, sit mulla ei tee mieli, niin sit mä oon silleen, tiedätkö, että joo. Mie oli yläasteella aina välillä yksinäinen, koska mulla oli silloin aika vähän kavereita, niin sit jos ne kaikki oli poissa, niin sit mie olin vähän niinku yksin. Joo, mulla on oikeastaan sama, mikä Millalla, että yläasteella on ollut paljon yksinäisempi olo, että mä oon hengaillut semmoisten niin kuin semmoisen pienen porukan kanssa, mutta sitten ehkä jälkeenpäin tajunnut, että sekin oli vähän semmoinen, että ei olisi välttämättä kansinut olla siinä, mutta se oli semmoinen ikään kuin köysi, johon tartuin. Mä tykkään oikeesti yli mennä eteen. Ihan senkin takia, että mä keskityn paremmin ja sitten se, että niin kuin, jos mä oon siinä ja jos mun kun kaveri tulee, niin vaikka tai jos mä istun vaikka kaverin kanssa, niin yleensä vaikka oppi sit sanoa, hei, et hiljaa, tai tiiätsä, mä haluan keskittyä. Ja se on kyllä auttanut, ainakin mä oon huomannut, että mä en vaikka ole kännyä tai tälleen. Ja se näyttää myös se opettajan silmää paremmalle, että siihen menet siihen eturiviin, koska se osoittaa kiinnostusta. Niinpä. Ja huono näkyvyys ja, niinku, ja mun mielestä se on typerä, jos... Että niinku, et leimataan, että joka on eturivissä ja ne on ne hiket, niin mun, se on typerää ajattelua, tai että niinku, ei. Se on vähän noloa ajatella. Niin. Mä esimerkiksi just niillä filosofian tunneilla oon aina siinä edessä. Ja sit se on hauskaa, kun siellä on aika vähän tyyppejä äänessä yleensä niillä tunneilla, niin sit syntyy hyvää keskustelua opettajan kanssa. Alma! Hei!
kuunnelkaa nyt. Ei pelkästään mun puhelinta, vaan kaikkien puhelimet. Koska muistatteko, kun joskus oli niitä, oliko teillä kännykkäparkkeja? Ei. Että piti laittaa puhelin sinne laatikkoon. Nää. Meillä oli ala-asteella ja joillain yläasteen tunneilla, mutta ei mut silleen itseltäni ole ikinä. Niinku, koska en mä halua olla puhelimella tunneilla. Mitä ihmettä? Eiks teidän mukaan ikinä tullut ei mistään? Ei oo yhtään Vilma-viesti mistään mun mielestä. Kyllä ne herrajastas mulla on tullut. No esimerkiksi, jos on läksyt tekemättä tai jos on myöhässä jostain, uh-huh. Niin kyllähän mun vanhemmat ainakin huomauttaa niistä. Ne aina sanoo ekaa, että ne ei ehi huomauttaa. Semmoisen ne kilpailut välillä. Mutta oliks teillä yläasteella Vilma, koska mulla on tullut vasta lukiossa ainakin. On ollut ala-asteella. Ei kun jaa, en mä tiedä, onko ala-asteella ollut hups. Meillä oli ala-asteella. Meillä oli reissuvihko ala-asteella. Reissuvihko. Joo joo. Reissuvihko. Klassikko. Just. Mutta se on kyllä välillä vähän stressaavaa. Mä en tiedä, samaistuuko jotkut, jos on semmoset vanhemmat, jotka on tosi haukkana siellä Vilmassa, että ne koko ajan seuraa, että mitä siellä tapahtuu. Se on välillä erittäin ahdistavaa. On. Minun äiti on just semmonen, että se käy ehkä kerran kahdessa kuukaudessa siellä. Odotan sitä, että mä täytän 18, niin mä voin selvittää kaikki mun merkit. Se on hyvä. Ja sä voit laittaa myös silleen, että ne ei näe enää mitään, mitä siellä tapahtuu. Häh? Voi pystyykö? Niin, joo, joo. Okay. Joo, joo, sä voit poistaa se, että ne ei näe. Tää on tietenkin tosi huono koskaan esimerkki. Poistaa. No katsi, antaa katsoa. Mä en usko, että se on salaa. Tai se... Niin. tai siis no silleen, yleensä en mä nyt viet aikaa, mutta sille jos mulla on nopein, niin hei mun saata laittaa viesti. Tai jos on ollut tyylisä tunti tai ei oikeesti ole mitään ollut, ei ollut väliä, niin kyllä mä oon saattanut siihen jotain nopein tehdä. Mä en käytä puhelintsalaa, mutta kun tietokoneeseenhan saa WhatsAppin, niin siellä mä käyn aika usein. Ja sitten pelaan jotain, mikä se on se bubble shooter tai jotain. Joo, miekin pelaan kaikkia tommosia pelejä aina tietsikolle. Jos on tylsä tunti. Mä teen aina töitä tunnilla, niillä joita en aio kirjoittaa, niin niiden aineiden kurssilla, niin mä en tiedä onko se hyvä juttu, mutta tulepahan työtkin tehtyä sitten samalla. Jep. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Kyllä, laittakaa sitä peukkua ja muistakaa vähän kommentoida alas kaikkea kivaa ja sitten laittakaa se hälytyskello sieltä päälle, että te näette, koska Demillä on tullut taas uusi video ja kaikki nämä mahdolliset tilpehöörit. Joo, ja seuratkaa Yle Summeria Instassa ja YouTubessa ja meitä myös. Kyllä, linkit löytyy tuolta alhaalta. Sieltä boksista. Miksi tässä sanotaan kuvausboksi? Jep. Yes. Ensi kertaan. Moro! Moi moi!